Mietitkö sie koskaan niin yön pimeänä tunteina, että mitä eroa on siipiveikot ja siipiveikot miniravintoloilla? Ja miten se huuva eroaa näistä? Niin mieki. Siipiveikot ravintoloitahan löytyy tällä hetkellä 4 kappaletta, ja niistä sie saat sinun elämään mullistavan siipiveikot elämyksen. Ai mitä? Emme ylymy. Siipiveikot ravintolasta menulta löytyy kaikki annokset ruokatarjoilaan pöytään, ja ravintola näyttää, tuoksuu ja tuntuu siipiveikoilta. Siipiveikot mineissä puolestaan ruokalista on vähän suppeampi, mutta sen lisäksi sieltä löytyy siipibuffe tilisukkeineen. Toki myös kylmä- ja lämpötiskistä. Ruoan se voit ottaa mukaan, tai vielä parempaa, syö sen paikan päällä, kun muu perhe soppailee, koska siihen et soppaile. Todellinen win-win-win, ja ehkä jopa win-tilanne, etten sanoisi. Sitten on tämä täysin uusi juttu meille, eli huuvat, joista puolestaan löytyy siipiveikkojen suositumpia annoksia, sekä myös ravintoloista tuttuja elementtejä. Paikan päällä syötäväksi tai mukaan otettavaksi. Siis ne ruuat. Parasta huuvassa tilanteessahan on se, että sie voit syödä siivet ja sinun kaveri voi ottaa vaikka takot. Suurella todennäköisyydellä aivan uskomattoman epäselvästi kerrottu, mutta kommenteissa voi kysyä mitä vaan. Tai no melkein mitä vaan.